sauna. Aatti tuli nyt. Thank you.
kyllä tämä on oikea päätös se, että keskeytetään.
Tää on ollut lyhyt ja tämmönen, siinä on tota tavaraa. No tommonen hetki päästä heti suhteen tähän seisoon, mutta koska suuri aukko on ja siitä vaan pientä ammukkaa hyvä. Mä en. Asti tulee tuo ranne. Ei tämmöistä. Rannessa. Thank you.
Tuossa näkyy kameralla keskisormaa. Ei kun siitä yhden. Näkyy. Katsotaan itse asiassa videon, kun mä näytän. En mä voi. Noin, tuo. Kyllä kaalta hei. Tulee kastone Aino Toivonen ja Jatko Toivonen ja Tanttu Kaalta. On takaa on kaksi tää menee kovin. Onko niin? Joo, heitä jollain putterilla. Ei, mä putterilla heitä. Tämä on tuksu. Viipas.
värikseli tuolla vessapuolella kesällä. On. Nelosta kortti. Jos Respulle. Mennään tulo kotiin ottaa. Rasta tulo on perin. Ehkä täällä sillä on kutia kotiin tulla entä. Thank you.
kuitenkin mitään karjasta. Se on sekas.
No, johan joku laittaa kameran. Siellä on kamera eteen. Tuohon kamerassa on vielä Mirkku. Oh, come on.